kokonaisen kerrostalon osto. Terve, tässä Janne Immonen. Olen yrittäjä, kiinteistö- ja asuntosijoittaja. Tällä videolla käydään läpi kokonaisen kerrostalon ostoa. Referenssinä mulla on 2 kokonaista kiinteistöä itselläni. Tässä kuvassa näkyy Varkauden pankkitalo, 2804, siellä on 16 asuntoa, about 10 liiketilaa, 10 varastoa ja oma autohalli. Ja lisäksi tuossa vieressä on hotelli Vanha postitalo, siinä on 1104, ostin hylätyn kiinteistön vuonna 2018. Kiinteistökehitystä tein ja konvertoin sen sitten hotelliksi. Mitä kaikkea tämmöisessä kokonaisen kerrostalon ostossa pitää tehdä? Aikanaanhan kun mä ostin ton, niin kaikki vaan varoitteli mua, että se oli jo vaarallista, että kannattaa miettiä, että älä laita kaikkia rahoja siihen. Mutta minä oikeasti halusin omistaa kokonaisia taloja, niin mä päätin, että mä ostan ton talon ja rupean kehittämään sitä ja selvittämään, että mitä kaikkea pitää tehdä. Mistä ei löytynyt mitään materiaalia, kurssia tai kirjaa, niin mä ajattelin, että tekemällä selviää. Toi toinen oli jo paljon helpompi, mutta silti siinä oli tosi paljon semmoisia uusia asioita, että huomasin, että mitä kannattaa tai mitä niin kuin pitää oikeasti tehdä. Mutta mietitään vielä, että mistä ostaa tämmöisiä kokonaisia taloja. Mäkin olen niinku postitaloa ostanut sillä tavalla, että mä ajelin ympärissä ja näin, että hei, toi on varmaan niinku tyhjä talo, että siinä ei ole mitään toimintaa, niin mä sitten selvitin sen omistajan ja soitin ja päätin ostaa sen kiinteistön. Omistaja vähän toppuutteli, että käyhän nyt vielä kaahtumassa, mutta päästiin sitten niinku kauppoihin. Tämän päälle voi olla eläköityneitä sijoittajia ja ennen kaikkea, jos kulet tuolla ympäristössä, niin siellä näkyy, että hei, toi talo saattaa olla tyhjä, niin silloin on hyvä ruveta sitä selvittämään. Sitten on jotain näitä kaupunkien vuokrayhtiöitä, seurakuntia, vakuutusyhtiöitä, voi olla huutokauppoja, jotain asuntosijoitusyhtiöitä, ketkä haluaa joistakin asunnoista eroa. Ja silloin siellä voi olla se sinun sauma tehdä sitä asuntosijoitusbisnestä, jos olet aina halunnut ostaa. Mä itse tykkään näistä kerrostaloista, koska se on niin paljon helpompi hoitaa. Sitä pystyy brändäämään. Mä voin itse päättää, ketkä kiinteistöhuollot tai ketä mä sinne palkkaan. Mä voin itse päättää remonteista. Ei tarvi istua missään yhtiökokouksessa, vaan hommat toimii ja se kiinteistö kehittyy koko ajan. Jotta tää on sullekin helppoa, mä oon tehnyt uuden kurssin. Tässä käydään läpi. Miten sä ostat tämmöisen kokonaisen kiinteistön tai kokonaisen kerrostalon? Ja kurssi on jaettu eri osiin. Ensimmäinen osio on, että miten se tili tehdään ja mitä sinun pitää huomioida ennen ostoa. Siinä käydään erilaisia skenaarioita läpi, että miten sä voit sen tilin tehdä ja mitä kaikkea sun pitää huomioida, että ei mene ihan käsille. Ja seuraavassa osiossa käydään läpi remontit, että miten sä teet ne remontit järkevällä hinnalla, koska jos sä et tiedä sitä, siltä tulee joku remonttimies ja nehän ryöstää pöydän puhtaaksi, ne vie kaikki rahat, jos sä et ole varuillaa siinä. Sun pitää löytää sieltä se oikea tapa tehdä niitä remonttia, järkevä tapa tehdä järkihinnalla ne tarpeelliset remontit. Ja sen jälkeen käydään läpi, että mitä sitten kerrostalon oston jälkeen, mitkä on ne tarkat stepit, mitä pitää tehdä, että saadaan talo pyörimään ilman, että sulle tulee liikaa stressiä tai sun pitää päivystää tai olla paniikissa jossakin, että mitä nyt tapahtuu, että saadaan semmoinen smoothi startti siihen. Ja sen jälkeen alkaa taas järjestelmät, minkälaisia järjestelmiä kannattaa rakentaa, että miten sä saat hallittua niitä asuntoja mahdollisimman helposti ja miten sä pystyt vuokraamaan asunnot, liiketilat ja muut mahdollisimman nopeasti ja helposti, että saat ne julkaistua ja tehtyä kaikki ilmoitukset niin kuin supernopeasti. Ja viimeisessä osiossa käydään läpi brändäystä ja markkinointia. Annetaan ihan kestari esimerkki, että miten sä brändäät sen sun kiinteistön tai kiinteistöt ja saat sinne pikkuhiljaa ajettua sitä ihmisten tietoisuutta, että rupeat automaattisesti saamaan niitä puhelinsoittoja ja rupeat saamaan itsestään niitä vuokralaisia. Aina ei tarvitse ilmoituksia tehdä, kun ihmiset alkaa löytämään sinut, ne rupeaa soittamaan sulle. Eikö kuulosta ihan mahtavalle? Tuossa on toi linkki, mene sinne linkille. Ja nähdään sen jälkeen kurssilla. Sä saat ilmaisen puhelun vielä minun kanssa käymään siinä vielä tää läpi, että tää on varmasti sulle oikee. Mä en halua, että sä otat tätä kurssia, jos tää ei ole just sulle sopiva. Tää kurssi sopii sulle, jos sä oot asuntosijoittaja, joka jossakin vaiheessa haluaa ostaa kokonaisia taloja.
sulla on jo kokonainen talo, tai sä oot suunnittelemassa, että haluat laajentaa sun portfolio näihin kokonaisiin kerrostaloihin, niin tää on ihan täydellinen sulle, joten klikkaa sitä linkkiä ja otetaan puhelu ja katsotaan, että miten mä voin oikeasti sua auttaa. Kiitos ihan mielettömästi ja ollaan yhteyksissä.